No niin. Täällä on Hessu ja Eki taas. Niin kuin edellä luvattiin siinä yhteiskatsauksessa, tehdään nyt kaksi näitä yhteisiä videoita. Tuossa jo eka video tuli tehty yksittäin, missä vähän kerrottiin mitä tapahtuu. Täällä mennään tämmöstä, tää on niin sanottua taidetietä. Ja ollaan nyt tosiaan tekemässä vähän tällaista yllätystä eräälle henkilölle, joka ei ole vielä saapunut tonne paikalleen. Ja täällä on vähän, me meinaa kuvaamiset, meinaa mennä vähän persille, kun ei oikein taho onnistuu, mutta nyt pystytään kohta käännellään takaisin ja tsiikataan vähän näitä kukkasia. Kukkias löytyis rento ruusu täältä jostain. Joo. Niitähän tiepientäriltä. Niitähän varmaan löytyy. Joo. Löytyy tässä. Täällä on vähän monen näköistä kukkaa. On. Niitäkään kehtaa ihan joka paikasta kerätä, kun ei. Tuossa yhdessä kohtaa on sellainen kauhean jyrkkä oja, kun sinne voi lentää järvi ees. Joo, niin on. Ja sitten me kysyttiin, että saadaanko lähteä, niin meille annettiin lupaa, että saadaan lähteä. Että tässä videossa me nyt yritetään silleen, että ei tulisi sellaisia kauhean sinne, että voimasään. Eilen oli se yksi video, kun tehtiin, niin siinä oli vähän, mutta sekin niin on niin. No tuossa aikaisemman vähästä video, mikä meille meni vähän pipariksi just ton takia, kun niin piti vähän katsoa, ettei siinä takana ollut porukkaa. Ja toiseksi, niin tuossa tuli vähän voimasanoja, niin joo, ei nyt kehtaa ihan. Ekiltä meni uusiksi, vaikka me kyllä muutamia tiedetään, jotka täällä aika rajuja voimasanoja viljelee. Pottukoira ja Pasi. Niin. Mutta me yritetään tuolla vähän tälleen sivistyneempiä tässä. Yritetään nyt tähän videoon ainakin silleen rauhallisesti pistää. Ja kyllä me tänä iltanakin pyritään tekemään vielä noita videoita. Joo, se on vaan vähän tuo, kun tuli niistä pelivideoista, että pitäisi niitä tehdä, niin se ehkä sekin nyt onnistuu. Pieni pätkä, mutta ainakin yksi mahdollisuus, tää kävelylenkki. Niin on. Joo. Et siinä mielessä. Terkilläkin on vähän ollut, kun ei oo ollut oikein järkeviä aiheita, niin sulakaan jo nyt pitkään no aikaa tulla. No ei oo kehannut, kun ei tonne ihan julkisille paikoille pysty oikein ihan noin vaan menemään. Ei, että siis en mene niinku, mie kun vaan kotona sun muuten, me rupee missään kaupassa kuvailemaan. Niin, no ei, niinku jotkut helkkätin viherraho tai joku tämmönen. Niin, kyllä. Marko Reparsi. Mutta siis aina kun on ideoita, niin joo, tehdään tälleen. Ja nythän me voidaan tähän loppuun vielä tässä niin kuin mainita nämä YouTube-kanavat. Elikkä minun kanava on siis 1983 heksa, eikä mikään 1962, mitä Eki tuossa eilen sanoi. Niin, niin kaikki vaan, jotka olette jo tilannut tai haluatte, niin täältä löytyy kaikkea. Ja sitten minun kanava löytyy ihan minun nimellä, Erkki Kilpeläinen. Löytyy, kun Googlen hakusanalla haette sillä nimellä, niin siellä pitäisi löytyä sellainen. Sieltähän löytyy, kun minulla on tämä Google, kun minulla on se Gmailin sähköposti, niin sillä nimikkeellä löytyy YouTube-kanava, niin sieltä löytyy. Siellä itse asiassa nyt tällä hetkellä siellä on sellainen Petokäijytin eli Urban Revoltin fiesta esittelyvideo. Sitten siellä oli otsalamppu. Löytyy. Sitten on Sitten siellä oli joku laite. Ja sitten siellä oli sulatusvinkkivideo. Joo, sitten siellä oli joku kauppakassi. Niin oli, ja sitten oli kahvikeittimen esittelyvideo. Ja sitten on ihan tällaista yleistä pohdiskelua. Niin. On. Eli periaatteessa samoja on minullakin sitten minun kanavilla. Ja sitten me ollaan tehtiin minun kanavilla tämmöisiä asennusjuttuja, niin kuin nyt on. Oli tämä
askelmittarin se asennus, mikä oli niin, vähän... Ja eikö sit siellä yksi oli sellainenkin, minä voin tähän selittää. Niin. Siellä on sellainen, se teit siitä semmoisen polkupyöräsetin. Niin. Esittely. Siihenhän se kävit minun jelppimässä niin siinä. Niin kävi, kun siellä sattui olemaan sisuskumi vähän niin solmussa. Niin. Suomeksi sanottuna. Niin, niin siinä oli se setti, oli ihan hyvä. Joo. Niin, ei tässä mitään muuta. Me jatketaan kukkien metsästystä. Joo. Ja kurvataan kohta tonne takaisin. Niin. Joo. Seuratkaa, tänään tulee videoita useampia. Joo. Tulee, ja illalla tehdään sit vielä yksi. Joo. Yksi, niin se on moro. Moro.